Sen jälkeen vedetään tää, ja nyt mennään täysillä päin. Ja sit ollaan silleen, että kuole pois, nyt kuolet sinne, niin kestä ei tee mitään tää kaveri. Hähä, sä oot kohta, se löi mua! Mitä vettä? What? Mitä ihmettä tapa? Ai ku pilvi! Mulla tuli pilvi tähän näin, come on! Miks mulla on pilvet päällä? Okei, kohti tää laittaa ne pois. Noni, hakata sut, joten jes. Mahtavaa. Ei! Älä karkaa! Älä karkaa! Pilvi! Onks sä tseste? Tseste? Mä lähdin toiseen suuntaan. Tulee elitemonsteri. Tulee elitemon. Aah, niin näkyy, niin näkyy. Mennäks hakee se? Joo, tottakai, tottakai. Miten sinne pääsee? Mä en päässyt sinne. Ei mitenkään, ei mitenkään. No! Mulla on ruokaa. Törkeä tyyppi. Tuuske vaan sieltä. Noniin, mä olin just väärässä suunnassa. Ui jumma. Vaan noniin. Sit se on nopee. Joo. Mä hoidan se. Oi, hei, tänne. Älä liestu mun! Tänne! Oi. Noni, hakataan se. Noni, hyvä, joo. Se kuolee sit. Ui, vitsit! Noni, mun pitää hakata. Sitten ottaa nopea yksi tollanen. Mä en tiedä, miksi mä heitän niin paljon itteni sen lähelle. Mä voisin pysyä vähän kauan. Miten sä osun onnistut? Hei, mä nyt yritän. Mä menin sitä varten, mä saan nää! Se oli se syy, miksi mä olin niin lähellä. Kautaa, Protection 2, okei, eli se olisi parempi. Nyt mä sain housuihin Protection 2, ja olikohan tässä jotain, mun mielestä siinä oli kaksi, mitä se tiputti. Joo, Protection 2, mulla on jo Protection 2. Tätä, siinä on Fire Protection 1 ja Feather Falling, joten otetaan se. Ja sä juokset tällä hetkellä menemään jo jossain vai? Totta kai. Tuonne torniin vissiin pääsee. Kato tuonne alas, niin joo. Mennään sinne sitten. Itseasiassa tonne torni. Ei, pääseekö täältä enää pääsee? Sä menit sinne torniin, mä menen tähän viereiseen torniin. Tästä pääsee ainakin ylöspäin. Täällä tornissa ei ainakaan mitään, eikä näyttäisi, että sielläkään tornissa on. Voi hemmet. Sä parkkaudat siellä menemään ihan. Oi, turhi reittei. Mikäs meidän seuraava tehtävä? Ei, mä tipuin alas. Ei, lehdet, rikkutkaa! No! Shot by skeleton, Chavas, no! Täällä ei olekaan mitään. Olisiko se tästä vasemmalle? Mistä? Oh. No niin, let's no go. Niin, mennään. Onko siellä? Joo, siellä on niinku bossi. Onko mulla nyt tavarat kaikki, mitä ei. Mä tarviin? Vitsi, mitä se toimii? Oikeasti tavaraa. Mä oon ihan täynnä. Okei, täällä on pilvi, itse mun on pakko vetää noin pilvi. Onko Rosenbergi? Se on muuten varmaan se. Se on nyt se, joo, se sanoikin. Yes, it is! Etkone, oottakaa hetki. Miksi se mua tarkoittaa? Siinä on hyvin maukas. Yritit sä? Jaha, ei yrittää tulla. Just, kiva. Okei, nyt etit... the frozen dream, siis up. Mikä ihme? Etitään jotain siis. No niin. Mitä sä löysit? Wow, mitä siinä? Ui juma. Wow, okei. Moi. Wow. Hoppaa. No sepä oli. Joo, yes. Se vali tien. Joo. Mitä? Onkohan toi, että se kysyy jotain, me pitää... Mä veikkaan. Katsotaan, mitä tapahtuu. Hää, mä sain kans nuketin. Katsotaan, kokeillaan, jos niinku... Anna niitä juosta jonkun päälle. Ihan vaan testiks, mitä se tekee. Koska... Muuten tää on tosi hämmentävä. No niin, kato. Ei... Standing in the same... Mitä? Jos mennään molemmat samalle. Mennään sit tonne. Eiku jaa, what? Okei, okay, mennään sit. Mitä ihmettä tapahtuu? Mikä tää on? Mikä on lapiomies? Joku ihme valopää nyt. Ei silloin, silloin mun mielestä kirja. Eiku on se lapio. Oi, sattuu, mä menen pois. Ui joku. Oi. Hakataas nyt ne lapiopäät sieltä niin pois. Ei ne kuole. Lapiopää. Noniin, nyt toi targettaa mua toi yksi, joten mä menen itse tänne kauemmas, niin sä saat. Frozen Dreams is up. Noniin, sit mennään. Mut mä en ymmärrä, mitä ihmettä tässä niinku pitäis tapahtuu. En mäkään. Still a note for 5 seconds. Your wait. No, joo. Me mennään taas, mennään tohon vaikka nytte. Mennään tähän. Jep, noin, no niin. Nyt taas alas. Okei, okay. Todella hämmentävää, mutta ei kai siinä. Aikataan toi nytte tuolta noin pojas, toivottavasti nytte. Jes, mä saatiin kuolijaks se. Ja älä. Okei, mä menin. Mitä sä tekit? Saiks sä sit mitään? En mä saanut sit yhtään mitään. Ikävä kyllä, mä menin tänne vaan piilottelemaan nyt, kun toi yks surpoi lyö mua, älä tuu tänne. Voi vitsi, menes nyt siitä, niin no niin, kiitos, hei, mä jatkan matkaa, moikka, hei, sit viimeinen. Seuraava. Todella hämmentävä. Tää on kyllä niinku oudon boss battle. Ja miten tää liittyy tohon, että...
Sori, ei vitsi, mä vahingossa mun. Mä vaan yritän olla tän päälle ja toivottavasti, jos mä oon tässä 5 sekuntia. Nyt siinä lukee, että 5 sekuntia vielä, niin me selvitään tästä. Jes. No sepä oli mielenkiintoinen. Täältä aukesi tällainen, tuu tänne. Täällä on joku arkku. Tää sai kuokan. Mitä tää tekee? What? Smite? Mä sain, siinä oli 2. Sun staff. Jump. No en hyppää. Siis täällä voi tuhota no se. Niin, nyt hakataan se. No niin, kuole pois. Oh, mitä? Mä joudun takas tänne. What? Okei, okay, katsotaan sitten. Kuoliko se? Odoteta. Anna se tulla tänne näin, ettei me jouduta tohon noin uudestaan taas. No niin. Mä sit tonne kulmaan. No niin, se oli siinä. Yes. Sit laitetaan siinä. Tollanen juttu. Sait sä sit mitä? Täh? Kiertele varmaan tässä ympäri hetki. Niin... Hehehehehe. Mä arvasin. Mä sain 3. Oh my god. Mulla on toinen sarkinen säksä nyt. No niin, anna mulla toinen sitten. Oi juku. Tää loppuu anyway siellä kohta. Mä luulen, että meillä on enää 1 tai 2. Sharpness X, ai että. Nyt mä voisin heittää pois täältä taas näin. Mulla on ihan sairaasti roskaa nimittäin mun inventorissa. Noni, Javast menee jo siellä. Noni, come on! Arvataan! Aina juoksemas menevä. Noni, juu. Okei. Okay. Se jatkuu sinne. Noni, siellä se juoksee. Mitäköhän mä tein? Sä menit johonkin taas, voi elämä. Mä en näe kyllä yhtään mitään enää. No arvaa, mikä tilanne tää on. Tuleeks muistiin mitään tilanteita, missä ollaan pimeessä? Mä muuten vaihdotaan alas. No niin, täältä taitaa olla meidän viimeinen boss. Jep, nyt ostetaan oikeesti tavaraa. Hetkone, onks sulla niitä gold nuggetteja? On mulla niitä gold nuggetteja, mä oon just kattomassa, että mä saan sieltä niitä. Ostaa niitä superpotioneja. Potion of Anger. Cool, joo. Okei, mitä, oliks täällä jotain muuta? Ei, okei. Ostetaan niitä 2. 3? Käytä kaikki gold nuggetteja niin, mutta ei tämmöisessä 1. Halo! Mitä sä haluat? 1 luun! Ei oo paljon vaadittu. Noin. Ja sä otit vielä sen taas. Noin, taas. Ei mulla ei muuten yhtään. Sä otit sen taas. Jos näille ei pärjää, niin... Mäkin sain gold nuggetin jostain. Okei. Okay. Hetkinen, mitä ne nyt lähti jostakin kävelee? Hei hei! Kaverit, ei te kuuluis kävellä varmaan. Te ei kuuluis seistä paikalla. Eikä me olla sitten edin. Eikä me olla. Joo, varmaankin. Mä luulen, että mulla... Ei täällä ole missään mitään, ei. Ei, okei. Okay. Sitten ei muuta kuin matkaan. Pitäisikö vetää tollanen Anger Potion sit heti, kun mä vedän ton? Ja sit odotetaan hetken aikaa. Boss fight. Kaikki on unknown. Nyt mä vedin ton ja katsotaan. Speedy. Kiva. No niin, sit lähtee. Joo, täällä on noit timanttiputto. Mäkään vetän tuota putto, niin. Kato, mitä se tekee? Se ei tehnyt mitään. Holy! No? Elämää. Mistä mä näen? Pitäisikö mua pieni panna samaan aikaan? Nyt kun en mä usko, kun ei tää... Nyt. Okei, no painettiin samaan aikaan. Mut kun ei tää kato, tää ei oo... Hetko, niin mähän kuolen tänne. Tää ei oo pakko olla kaksin peli, niin se ei oo niinku... Se ei voi olla siitä kiinni. Vitsi, mä säikäni! Come on, come on! Okei, vedetään sit vaikka tollanen, niin sul tulee selän takaa yksi tyyppi. Noin, katsotaan sitten. Tuosta näin hakata sut. Kuoliaks, please kuole. Kuole ennen kuin tuolta tulee tyyppi, kiitos. Katsotaan tuosta noin tollanen. Oi, hakkaa sitä regeneration potionilla. Niin meillä on muuten nää bovitkin. Just the altar, nyt voidaan käyttää altariin. Okei, okay, noin. Jotain tapahtuu. Ei tapahtunut, tiesi mitä tapahtuu. Osaan arvata. Tää on kyllä surullinen kartta. Jos ei mitään muuta. Heikko serre, älkää ikinä menkö. No niin. Ei hetko. Ei kaatunut. Mitä tapahtuu? Nyt me ollaan vaan jossain... What? Mä mietin, että päästikö me johonkin overworld. Okei, okay. Siellä on sellainen. Nice, nice. Ne pitää kaikki tuhota, joo. Me ei saattu tuota alhaa, että me hakemään. Joo, okei. Okay. Papaa! Noin. Ammutaan tonne. Okei, täällä on jotain hulluja, ketkä yrittää ampua mua kanssa, mutta en mä välitä heistä. En välitä heistä! Onks näitä vielä lisää? Joo, täällä on ainakin yksi. Mä ammuin sen. Ja katsotaas. Näet sä jotain muuta? Kaikki on tuhottu, joten jes, no niin, nyt voidaan jatkaa. Onks sitä toinen? Voi vitsit. En mä tiedä, ei kun se on sit vasta... Sit vasta kun se menee valoon. Oi vitsi, no niin, kuolkaa nyt sinne, please. Mä oon täällä yksin hengissä nyt, noin kiitos. Vedetään tollanen regeni. Sen jälkeen otetaan täältä näin takaisin näitä tavaroita, koska... Kaikki on kromuhu. No niin, hyvä. Miten se tähän spawnasit? Botione. Nyt voidaan vetää sitä, joo. Noin, hyvä. Voi.
Okei, okay, tosta kuolee se. Tuolta varo. Joo, tää tulee tollasia tyyppejä. No kiva juttu. Milläs me toi yksi? Oh my god, mun 3H. Oi. Tuolla ainakin yksi, katsotaan osuuko sinne. Ei sinne osu millään. Okei. Okay. Selvitetään. Mä osuin sinne. Mikä snaippi? Ensimmäisellä yritykselläkin vielä. Ai tonne ylös. Kumpaa? Eikö joo. Oh, mä oon liian ylös äsken. Mä oon ite vähän liian ylös. Noi, ei mä osun sinne. Nyt, please. Asu sinne nyt. Noi, mä osun sinne. Yes. Mahtavaa. Okei. Okay. Täällä on vielä yksi. No ihan ärsyttäviä nää tyypit täällä näin. Oh, mä osuin siihen kanssa. No niin. Kaikki on tuhottu, yes. Sanoit sä, että sä ammuit sen vai mä? Minä. Mä luulin, että mä ammuin sen. Voitte jättää, totona, niin mä voin jättää siihen liittyen no, kysely. Sen näki, mutta joku kulmassa osui siihen just. Niin, mut mullakin osui siihen just. Ah, no otetaan tasapeli, mä olemme tommosia. Otetaan äänestys. Molempien videoihin muista laittaa äänestys. Että... Molempien äänestyksiä, joo. Mun... videot saa vaan osui siihen sulle sitten. Niin, sun videossa sanotaan, että sä osuit siihen ja just näin. Sehän on pirun hyvä äänestys. Niin, no katsotaan miten käy. Bulgar. No se näkee sit... mitä näitä potioneja. Kattoo slow-mo. Mä oon vetänyt näitä potioneja ihan sairaasti vaan. Sun jatkaa just. Okei, alttari on taas käytössä. Mene sinne. Hyppä sinne. Yes. Mahtavaa. Mulla ei oo enää hirveästi mitään. Biteri, what? Okei. Okay. Kiva juttu, missä sä oot tuolla. Oikealla. Takana. Wow. Okei, älä satuta. Paitsi, oh ei meidän pidä sitä viteri tappaa, vaan meidän pitää tappaa noin kaikki muut täällä näin. Muistatko? Oi vitsit. Hoida sä sen sieltä, mä hoidan näin. Mä en voi hoitaa mitään, kun toi agro on muu. Oi, ei auta yhtään, että mä oon täälläkään. Oi. Okei, okay, mä kuolen niin kohta. Mä oon tuottu. Mä kuolen niin kohta. Tuolla oli oikealla ainakin yksi. Oi. Pystyt sä yhtään lyömään sitä? Se agro vähän suu. Ammu sitä! Ammu, please! Tuleekohan muuten seuraavaksi, kun ei... Tiedätkö, kun tää vaikeutui nyt aika paljon? No joo! Niin paljonkohan se vaikeutui toi seuraavaksi kuin äsken? Kaikki tuotus, please! Päästäkää mut pois täältä! Yes! Noni. Huh! Kuinka vaikea toi tulee olet nyt toi nether? No niin. Oi vitsit. Okei, no niin, jatketaan. Mä en halua enää vetää näitä potioneja, kun mun tarvii säästää niitä. Mun loppuun ne nimittäin kohta. Mulla on enää yksi mad potioni. Anteeksi, anger potionista paitsi. Oi, mä en edes nähnyt sua. Huhhuh. Tää tulee ihan järkyttävä haastava. No joo, odotellaan vaan, että se... Tossa on joku... Mä veikkaan, että tosta aukee joku ovi, toi iso seinä. Jep, se näyttää siltä, että siinä aukees, mutta katsotaan. Mä odottelen täällä. Noniin, mä menen. Moikka. No niin, hyvä. No niin. Sit vaan heti bovit käteen ammu saman. Jep, totta. Jep, tossa on yksi. Jes, hyvä. Tuolla on yksi. Ei nosun lähdekään tuolla noin nytte. Please. Ei, mä kuolin! Oi vitsit. Okei, okay. Ei mitään hätää. Tää joka tapauks respawnaa heti, mutta... Täälläkin on viteri, come on! Kai se tarkoittaa tällä kertaa sua. Jes, mä osuin siihen. Ammuttiin sun kaikki. Joo, kaikki. Jes, ei! Joo, mut kato, tossa oli vähemmän noita. Oi, nyt aukes. No niin, nyt aukes, jes. Tää ei nyt näytä. Onks tää trappi? Niin joo, ei, kun tää on tää. Oh my god. Vitsit, okei, oli se pikkunen. Moi. Oi, mä kuolin, vitsit. Mä jään tänne, hoida sä sen. Sulla on muuten housut hajonnut. Hei, se selittää paljon, kengätkin hajonnut, voi vitsit. Okei, okay. Messa hoitaa sen, niin mä istun täällä nurkassa. Okei, okay, noin. Apua. Okei, okay, mä vedän tän. Sen jälkeen lähetään päälle. Oi vitsi, kun ne vetää knockbackia. Come on, tyyppi! Okei, okay, no mä ammun sua sitten tän kanssa. Onks sulla jotain ongelmia siellä mun selän takaa? Come on, knockback ukkeli! Oi, elämä! Noniin. Joo, mä näin sut. Oi vitsit, okei, no niin. Tehkää jotain. Tiipit, no niin, mä ammun noita sitten. Noin. Mä yritän, joo, mä katoin kanssa. Mä yritän ampua niitä vaan. Mä tykkään miten ne zombit vaan istuu sinne niin kattoo sua. Ai kato, terve. Okei, noin. Ammu taas tuolle noin uudestaan. Ja tää sit... on varmaan se kohta, kun lyödään kaikki potion. Jep, no mulla on mennyt jo kaikki potionit, että... Mulla on vielä ihan sitana kaikkea. Jos sulla on yhtään mitään, mikä auttaisi niinku strengthia tai muuta sellaista, niin mä mielellä ottaisin yhden.
No, tuu tänne. No ei mä pääse, kun ne on... Kone, water bottle. sul mitään potion ei oikeesti ole, kun sulla on... mulla madness ja angerejä. Oi, oi. Mä selvisin. Okei, okay, heitä mulla yksi. Please. Kiitti. Water bottle, näin sentään. Oh, mä menen tänne nytte. Uhuh. Potion of madness. Ujua. Kiitos. Mä tarvin hiukan regeniä. Mä istun täällä hetken aikaa. Etkä istu, kun nyt ammut näitä skeletoneita. Katsotaas nyt. Nyt tuolta kuoli yksi kaveri. Sitten. Okei, ne on siellä niin tolleen semi-hyvässä paikassa, niin mä tuun auttaa Soseen kanssa noin. Sen jälkeen vedetään tää, ja nyt mennään täysillä päin. Ja sit ollaan silleen, että kuole pois, nyt kuolet sinne, niin kestä, ettei mitään tää kaveri. Hähä, sä oot kohta, se löi mua! Tosi törkeä tyyppi. Okei, mä selvisin siitä säikäydyksellä. Mennään sinne päin, no niin. Tää on vikabossi, tän on jep, jep, ei mene liian lähellä, kun muutenkään heikosti. No niin, nyt me laahistettu se nurkkaa. Kuules, zombi, sä oot siinä, se vaan tuijottaa me. No niin, jes. Mitä me noilla arvoilla yes, vaan tehdään? Ei mitään. Mut joka tapauks mä saan tän titterit. Mahtavaa. Hetkone, jos joku sanoo. What? Oliks se siinä? To be continued. Sellainen kartta saatiin tällä kertaa tosiaan. Kertokaa mitä mieltä olitte tuosta. Jos te olette näin lisää tämän kaltaisia karttoja, mä tämän kiitän tuon vasemmalla linkkiä sellaiseen karttaan kuin Hero Brian's Mansion. Kannattaa käydä katsoa sen, jos et ole käynyt katsomassa. Eikä mulla muuta tällä kertaa. Me tulee näkemään sitten taas seuraavien karttojen parissa. Ja siinä asti se on. Moi. Adios amigos.